Olen Jukka Jukki Saari. Aka on minulle ihmeellinen paikka. Entinen stadin kundi tunsi täällä itsensä tervetulleeksi ja pääsi harrastuksiin. Olen siitä lähtien asunut täällä 27 vuotta, puoli elämääni. Koulussa sain heti tuon nimeni Jukkis. Myönteisyys on tärkeää. Uskon, että pystymme kehittämään Akaasta vahvan ja itsetuntoisen kaupungin, joka pystyy tekemään palvelut itse omissa rakennuksissaan. Muuten vuokra-asujahan sen tietää, että lopulta on halvempaa omistaa rakennuksensa itse. Akaa pitää rakentaa nauhakaupungiksi. Olemmehan Helsinki-Tampere nauhakaupungin varrella, niin meillä pitää olla myös sisäinen nauhakaupunki Toijala-Viijala välillä. Ja olemme niin erinomaisessa paikassa, että voimme kuroutua myöskin Kylmäkosken suuntaan, Ysitien suuntaan. Näiden keskustemme pitää kuroutua yhteen niin, että siinä välillä on asutusta ja yrittäjyyttä. Ja asenne pitää olla myös se, että olemme yhdessä. Miksi sinun kannattaa äänestää juuri minua? Syy on laaja-alaisuudessani ja avoimuudessani. Ajattelen päätöksiä nuorten, työikäisten ja ikäihmisten kannalta. Otan huomioon talouden ja yrittäjyyden. Minua on helppo lähestyä. Tule kertomaan minulle näkemyksesi Akaasta ja otan sen huomioon.